laatikon purkaminen, tässä on joku vuosi, tämäkin on, ei tässä kerrota, mutta kohta se ilmestyy, mikä minä vuonna tuommoista on ollut. Tuossa on joku kettupäivien ohjelma ehkä, urheilijan toiminta. Täällähän on kaiken maan storia sitten myös tästä kirkuvasta valoa syksyn pimeyteen. Kuvassa mukana STS oli mainos, jotain sieltä varmaan sai sitten. Sitten tässä on jotain kettupäiviä. Täällä on taas joku muu ohjelma. Tuossa on toi. Täällä on kirjasto Limingan kuntana, se on varmaan joku reissu. Tässä on kortteja, joita on jäänyt noin paljon, että näistä on leikattu kerrokortteja. Täällä on ollut jotain Oulun elokuvakeskusta. Täällä on joku allekirjoitus, otetaan se varovasti. Katsotaan, tuleeko nämä ehjänä tästä. Mitä täällä nyt on sitten? Kirjat, eikö loppu, elokuvakerinnon liitto, palveluhakemisto. Katsotaan nyt. Mä yritän nämä käydä nopeasti läpi. Tuossa on jotain arkistojuttuja. Ei kun elokuvaviikkohan se on. Tuolla on jotain. Katsotaan nyt, nämä tulee kaikki. Nyt nämä on sitten syytä tästä jotenkin ruveta purkamaan. Täällä on lisää. Taas on Kiljusen herrasväkeä. Jonain vuonna semmoinen kuin ilmestynyt. Tässä on taas jotain kirkkonummeen kirja. Täällä on nyt vaikka mitä tässä nyt on. Okei, maailma, se oli hieno elokuva.